kaksi keikkaa päivässä, niin sitä voisi jo sanoa, että on hommia paiskittu. Tänä päivänä ajoista Joensuusta tänne ja Kuumeessa. Ja, mutta ääni kesti ihan hyvin. Vanhan testamentin käännöksen kätteen alkaa lukemasta, että miten jouhevaa tekstiä sillä on että, ja ymmärrettävää, että se, mutta se on kyllä, sehän on arvokas työ, mitä on tehty. Sitähän on tehty pitkään, mutta se on perusteellista työtä sitten, että siinä on useammat eri näkökulmat ja eri ihmiset ollut tulleista luettava ja ymmärrettävä käännös.